Ja posti toimii nopeasti. Tuli jo tänään paketti Nucleusplastilta. Ihan kohtalaisen kookas pakettikin vielä. Siinä on posti odottamisen sisäänlekoja. Tuli ihan kotiovelle asti ja ennen 10. Ja nää olen viikossa. Aika hyvin. Nyt on hyvä avata, kun vasta tehoitettu filehosveitsi. Tulee oikeesti tosi nopea tää toimii. Kyllä on yksi CD, mikä tässä on, niin se ei ollut edes varastossa yhtään, kun me tää tilattiin. Katsotaan pukkoon välillä. Tää aukeen kivuttomasti paketti. No nyt lähti. No on oman mainoslehtisen pitänyt kauppaa. Ja siinä on se katalog. Tätä ei lähetetä muille ulkomaille. Tää on keräily harvinaisuus. Siinä ekana meillä on Eluveitien huppari, ihan vartsitakin tilataan tämmönen muoti-ihminen kun olen, niin tää oli tarjouksessa 25. Tämmönen nippu vinyyliä. Ja tässä on tarroja. Tässä on 2 mun omaa vinyyliä, 2 menee mun kaverille, että mun isällä yksi CD. Ja se on joku vielä erikoisville vinyyli. Mulla ei ole mitään hajua mikä se on, kun sillä saa niinku valita, että ottaako joku CD, missä on genre kirjattu, vaan niinku ihan pelkän yllätysvinyylin. Ja totta kai hemmet oli vinyyli. Nyt varoin vasta. On muuten oikeesti aika tuskanilta avata tällä puukolla. Sinne on isälle Guns N' Rosesin Appetite for Destruction ja GNR Live CD. Tupla CD. Kyllä kunnon keräilijä, tuonne iso pakettilevyjä tuli. Eka oma vinyyli, Eluveitien, Evocation 2. Tähän hyvä levy. Clear Vinyl. Mitä avaan kohta, niin tulee näyttää nää vinyyleitäkin värit. Sitten Eluveitien Origins, tää tuli sille mun kaverille, kanssa hyvä levy. Ihan vaan mustana vinyyliä, kun ei sille ole varkata ostaa värivinyyliä tämmöstä. Mä kyllä pitäisi oikeesti saada jotta Sveitsiläistä Folkometa, että mun sen verran paljon mainostanut ja sellaisia leviä myyty. Sitten Blues Pilsin Lady in Gold, Leven Paris-levy. Magentafin vinyl. Tää oli musta hirveän hieno väri, niin se sen takia mitä otin. Se levyhän on ihan suhkea, mutta niinku väri on hieno. Ei voi niskaa. The Lucifer's Friendin, tämä nimikkolevy. Tämä on aika jännä, että tämä löytyi sieltä. Tämähän on 70-luvun alun semmoista progea, hard rock, prog rock tyyppistä. Tämä oli ihan gatefold-levy. Sitten bonusvinyyli. Hitto, tuo ei pysy tossa. Mikä tää on? Letter from the Colony, Vignale. Oli jo, en oo koskaan kuullutkaan tästä. Tää on tuplalevy. Ja se on ihan ok, semi pitkin nää kappale, että se on vaan 2 kappaletta per puoli. Voi olla mielenkiintoinen.
Tuo pitää katsoa. Nyt on vinylejä avattu ja tutkittu vähän, niin tämä on varmaan näyttänytkin, jos mulla on tää ihellä, niin on tää oma, niin kuin oma nää. Tää oli ihan mustia sillä pusseilla. Ja tuo Sveitsinen folkometri voisi olla aika pikkuhiljaa sponssaamaan, mä oon aika monta levyä niin jo myynyt. Et saa lähettää, jos sponsorointipyynti, otan vasta. Sitten tää on tosi vers friend gatefoldilla. Tää on ihan tyylikäs. Tälläkin tää oli vaan, oliko se 11 ekkeä. Ja Vertikon alkuperäinen levy. Entä jos vihreliä? Sitten tää, me katsottiin mikä tää on, tää oli jotain death metallia, progressiivista metallia, tämmöstä. Tää pitää kyllä kuunnella. Tämmönen gatefold. Ja ihan mustaminen. Tässä oli hieno tämmönen 20-sivuinen kirjainen. Ei mä tähän kohtaisen noppaa tahilla läpi. Mitä taas Ruotsista olla tää bändi? Pitää kuunnella. Sitten tää Bruce Pilsin Lady in Gold Live in Paris. Oli tää Nuclear Blast Exclusive. Magentan värinen vinyyli. Se on musta ihan hieno. En tiedä näkyykö se miten siinä videolla, mutta tämmönen tosi kirkkaan punainen. Tämä on musta hirveä tyylikkään näköinen. Ja tämmönen gatefold. Sitten vielä se Elevatien. Tämmönen gatefold. Ja läpinäkyvällä vinyylillä. Ainakin melkein. Tää on muuten häiritsevän näköinen, kun tässä on tää. Tai ei matchaa tää labeliä tää kuva tässä levyssä. Tää on kanssa ihan hieno. Ja kaikissa hyvät sisäpussit. Niin olihan ne sitten vielä. No ei, tämä ei tullu siinä. Tää kanssa haluaisin selittää miten avata, kun tää iska haluaa ehkä ihan avata. Kumminkin semmonen hifi-mies. Joo, ei kai siinä ole ollut muuta. Tuo oli hirveen nopea tuo toimi. Me tilattiin nää viime viikon perjantaina. Tätä ei ole aina varassa vielä silleen. Tuli jo nytte. Nyt on vähän lukemista. Pystyy katsoa mitä, siellä, mitä ottaa seuraavan kerran kun ostaa. Mitä tämä on nää kaikki bändit ja kaikki levyys mitä täällä löytyy? Nyt lähti. Eikä siinä sitten muuta. Ei tässä muuta kuin pelkkää plussa, Nuclear Blast ja nopea toimitus. Ja hyvin oli pakattu, niin kiitos jos katsoit.